Joo, se testi on. Niin siinä vaiheessa mä pelasin tornia 2 vai? Niin. No mä vaan katsoin, että mä voitaisiin ylipäänsä niinku poistaa. Okei, okay, mä en... No, tätä mä niinku mietin, kun se jättää sun tasainen. Oli vaan muutama nyt aikaa, niin mä pelasin heti kun näin. Joo, niin, et sä vain nähnyt tällä siis, kun sä sois ajan uhraus. Että... Niin, tää oli aikaisemmin niin sotku. Joo. En mä näitä mä en. Tässä on niinku siis, että tää on niinku musta uhra ei ole saa sitä. Niin, odotas, niin tässä on se. Nyt valkeasi. Nyt on valkoisen siirto. Mä toin oikein saa. No sit se on tasapeli heti. Saaks tästä mitenkään tehty? B-liitettä se pelattu. Mitä tästä pelattu? Mistä se pelattu? No nyt mulla jää. Nyt se päästetään. Aika kyllä, no näyttäisi kun tuo aktiviteetti riittäisi. Joo, olisi ollut näköjään. Sä pelaa niin muista parempikin toi jatko. No joo, mut kyllähän se kuivahtaa, kun sä et sä sitä millään oikeesti tietenkään voita. No joo, ei sitä. Se niinku ehkä vähän näyttää niinku mukavammat. Niin. Tän jää vähän niinku... Mitä on? Eikö sitä muokata sitten? Joo, sit on joo toi. Joo. Ei kun missä suudus tää on? Se on siinä semmoset. Katsoo tossa. Niin, aika tässä on. Se kuivattaa sitten tasapeliksi. Tämä se on selvä tasapeli sitten. Tämä on mustalla melkein aavistuksen parempi. No joo, mutta eihän mustalla näyttää. No, niin tämmöisessä asemassa, miten sä tämän voitat mustalla? Joo, siis miten tässä on konkreettinen? No niin, mutta jos mä, niin tässä asemassa on valkoisen siirto, jos mä pelaan tuon vaan tuonne. Miten sä tämän voitat? Et mitenkään tietenkään. Siis lähetti syö B4, että mä pelakkaan, kun mä pelasin kuningas G2, mutta se oli huono, kun tulee tämmöntä, jos pelaa tuonne. Joo, toi on parempi. No. Mutta ei tässä ole mitään todellista. Joo, no ei. Niin, kun mä tämmöistä toinen olisi tietty tästä. Niin onkin. Joo, no, ei tässä mitään niin. Symmetriä sopussa, vaikka mitään mahdollisuuksia rakentaa. Kunnes sitten pääsee tätä. Niin mikä se torni syö G7? No joo, muuten. No katsotaan se. Mikä voitatteko se aseman? No mennään tosta. Mä sanon tässä, on aika pitkällä tässä pelissä, niin mennään ihan. Niin siis katoitko sä nyt se jollakin koneella? Eikö mä katsoin se asema vai? En mä ole koneella katsomista. Okay. En mä yleensä päätä koneella katsomista ennen kuin sitten analyysi vaiheessa, koska... Miten sä nappulat tuli? Mulla on ratsut tuolla sulla. Raami, ratsut ja tuossa. Katsotaas. Mulla on tuolla se asema. Joo, mä kyllä päästäisin. Eli myöskin Damian 3 kilolta, mutta tässä on... Joo, tämä, missä se on? Onko nämä nappulat? Varmaan toinen. Onko näin? Itse tämä... 35, niin joo. Se on kyllä sun mielestä ihan suora voitto. Damian 3, mä menen vaan tuohon. Joo. Mikä siis voittaa? No se siinä myöhemmässä on se. Se on niin yhdellä siirrolla voittaa. Joo, okei. Mitä se on? Odotas, mä mietin. Valtio voittaa. Joo. Turni ei se 8. Nyt tuli daamidia 2. Tämä on jotenkin ollut vähän väärää sama E5, mutta nyt tämä... Kyllä sillä aavistaa, että tämä on niin huonompi mulle, mutta... No kyllä mä ajattelin, mutta ei siinä sitten ollutkaan. Niin mä niin ajattelin, että mulla oli tässä vielä parikymmentä minuuttia aikaakin tässä vaiheessa varmaan, mutta en mä löytänyt siinä mitään. Sitten mun aika mennyt. Pitäisikö tämä sitten henkitekä tehdä? Nyt on valkoista. Nyt on valkoista siirtää. Kun mä ikinä pääsin tämän ratsuun, kun tämä on toi paljastus, mutta... Nyt mä teen tuo. Tiedätkö mä tämän? Joo. Ja sitten tuli, mitä sitten tuli vielä 8. Daami 7. Ja sitten? Tämän G4 on joo, Daami G4. Tai siis jostain nyt pois. Joo. Tuli torni 8.
Kuningas G2, turni C4, joo. Daami H5, daami E7. No nyt. Tämä vaikutti vähän sen sanoa. Niin, joo, sehän saa. Turni G7, 1-0. No, no, onkin helppo. Joo, no mut voittaa tääkin varmaan niin joo, peli. Siis mulla on toi tietty hatu. Niin, mikä jos se voittaisi? Siis G7. Torni G7 voittaa niin. Suoraan. Joo. Klassinen. Jos syö, niin jos daami syö, niin tuo. Suoraan matti. Ei, no, ei ihan matti. Ei, päälle, mutta niin, siis... no joo, mutta daami tulee sit varmasti. Se on ihan kauhean. Joo. Laatuinen. Totta. No, no mut kyllä tääkin pitäisi voittaa. Mä en tiedä, olisiko tää jotain etua tässä kumminkin muutama siitä sitten se mustalle, kun... Niin tässä, niin kuin tässä asemassa vai siinä ennen sitä epiittä? No, tässä pari siltoa aiemmin siis. Tavallaan tuntuu, että mä en saa pidettyä noin uprosta tuossa. No niin, en mä tiedä. Niin mulla on toi, niin toi Torni G5. Myöskin mun Torni C7 miettii myöskin tulevassa. Torni C7 miettii. Niin, tää nyt oli tämmönen aika tulossakin tehty. Mikä se oli? No kuningas sulle ottaa. Niin en mä tiedä sä oot. Niin, nyt tarvitaan pitää Fritzel katsoa, mitä se näyttää sinulle tulossa. Niin, Fritzel näyttää, mitä tässä tapahtuu. Tää on mun tässä ainakin ihan hyökkäykset ympä. Mitä? Kuningas tulee. Eihän se uhkaa jo mitään. No ei se nyt heti uhkaa tietenkään mitään. Onko se vähän teukkaa? Niin, no Fritzel tietää. Tämmöisessä asennossa tietenkin. Mä ajattelin, että luotaisi Fritz, mä luotan ennen holdin kolmoseen. Kyllä se näyttää. No niin, Fritz onkin näitä avauksia, sehän päin honkia niin muista. Niin, no mut käytännön pelistä tää nyt on hankala puolustaa musta ainakin. Vähän kustaa tapis. Ei niin, mä olisin vaan mietin, että Torni F8 on myöskin mietin. Mä ajattelin, missä se tulee. Missä se kohtaa? Joo. Niin, siinä heti vai? Onko se? Joo, joo, tää asema. Joo, niin Torni F8. Odotas, siis mä voin pelata tuon. Tossa mä saan ainakin tasapelin, kun mä opunaan tuon, niin sit mä saan ikuisen shokin. Mä en tossa mä shokkiin, sun pitää mennä H8. Ai niin, sä pääset Tornilla tuonne. Niin, mulla on tosi aikaa visiin vähän, kun näki se, että Tomi voittaa heti niin kuin se. Tai miten jos nyt siellä vähän harmittisin laitamaan sen Tornin lähetti vastaan Daamin Loporiin, kun mä mietin, että jos mä jotenkin sä käytävästi olisi sitten mitään se, mutta tämä nyt varmaan uskoi kyllä eteenpäin täällä kuin Lopari tuo. Mä ajattelin, että se on tietysti luokitteen se Tomi jotenkin sillä lailla, että niin. Se oli niin näin tavallaan tässä niin, Tornin lähetti. Joo, on siis semmosia maailmaa. Näin sinne, että onnistin se, että voi kunnassa tulla sitä tai daamien. Mutta mulla on niin, että saa sitä aina, niin kuin siinä oli se asema, että mä saan kuitenkin ne sakit. Mä en tiedä, tippuuko sulta väkisi jotakin siinä. Jos sä vaihdat heti ne yhdet tornit siinä, niin vähän saa se sakilla tosta. Sehän oli se asema, se konkreettinen asema. Se, siis siinä vaiheessa, kun mä löysin... Niin, huokka menee sakilla. Niin siis, mutta tippuuko sulta sen jälkeen upseeri sakilla väkisi? En mäkään katso paljon. Eikäs sitä nyt. Onks varma? Kun ei sen G-kotossa siis. No, siis, joo. Mä laitetaan mihin tänne, sitten mä pistän kenttään pistämään.
Niin. Niin, no, mutta turhaa tämmöistä on ollut syödä. Tän sotilaan C3 haava. Niin, mutta se kun on tässä C3 tulee, niin... Niin on joo, mutta se, niin, no, se on yksi idea, mutta voimme laittaa tornit ja pelata sitä F5-täkin. Tai, siis kyllähän mä tornit aina turvaa A3 on sitten. Kyllä mä luulen, että avauksen jälkeen siinä olisi joku aika se konkreettinen jatko olemassa. Mä en tiedä, se oli huonosti se Damse 7. Se Damse 7 oli varmasti virhe. Siis kun sulla menee niin paljon aikaa, lyöt heti, niin tulee vähän samantyyppinen asema, niin kuin, tai sama struktuuri, mutta sulla ei mene aikaa siihen niin paljon. Muistellaan silloin, että se dammassa on sitä hyvä tässä, mutta sitten on. Joo, ei se kyllä ole. Mä en tästä se... Joo, kyllä mä olen kattonut tuosta muun. Myös A-vitonen myöskin, se uhdas, oven uhdas sinne, että mä en tiedä, onko se toiminut kumminkin. Joo, kyllä mä siis olen kattonut just tuota niitä asematyyppistä pelejä, että sä musta saa E5 ja valkoisille jää nää. Oli ihan niin kuin, tai semmoisen mä olin vähän valmistautunutkin, mutta en tietenkin just tuomaan sen. Säkin sä koulukarjalla ottaisit? Joo, siis kaikki varmaan se on samasta. Kaikki säkin tulee. Niin.